Toi on tietsä, mä mietin, mun manageri oli silleen, että toi on vähän tietsä liian, tietsä, paha. Ja mä ymmärrän täysin, mitä se meinaa, mut sitten toi on vaan sellainen kohta, mikä tää biisi ei ois välttämättä tietsä ihan samanlainen ilman tuolta kohtaista. Entertainment purposes only. Joo. Ja lapset, junnut, älkää silleen, ne on vaan tietsä, ne on vaan lyriks. Älkää ottako mitään mallia tosta, pystykää koulussa. Tehkää läksyt. Sillä mä en haluis välittää tätä energiaa enää, mutta tässä oli pakko, mutta mixtape on tulos. Ja siitä tulee paljon erilaisia juttuja, eri soundeja tälle. Aiheet ei ole vaan tässä. Mä oon nähnyt tietysti paljon jengi sanoo, että täälläpä vaan tässä näin, samat aiheet. Mä tulin tuolla sisään ja tää ei kuulunut mun plääni, että mä jatkan sitä tähän asti edes. Mut sitten tää nyt piti tapahtua. Next biisi tulee olemaan tietysti paljon niinku rauhallisen. Joo, ja junnutkin voi kuunnella ilman, että tulee